Tämä päivä on sikäli merkityksellinen eduskunnassa, että tänään äänestettiin nykyisen avioliittolain merkityksestä. Äänin 105-92 eduskunta päätti, että avioliitto tulee muuttaa myös samaa sukupuolta oleville henkilöille mahdolliseksi. Lisäksi lain sisällössä on vaatimus siitä, että samaa sukupuolta olevat henkilöt, myös transsukupuoliset henkilöt saisivat adoptoida lapsia. Siinä mielessä tämä prosessi on ollut mielenkiintoinen, koska tätä on markkinoitu tasa-arvoisena avioliittolakina. Sinä päivänä, kun tämä laki, jos se tulee voimaan, niin se on edelleen epätasa-arvoinen. Me tiedämme, että avioliitto nykyisellään määrittelee avioliiton ulkopuolelle erinäisten tekijöiden nimillä erilaisia ihmisryhmiä. Tällä hetkellä avioliittolaki määrittelee, että se on miehen ja naisen välinen liitto sekä täysi-ikäisten henkilöiden liitto sekä kahden henkilön välinen liitto ja myöskin se sulkee ulkopuolelle sukulaissuhteet. Vihreä eduskuntaryhmä ja vihreät ylipäätänsä ovat sitä mieltä, että lakia pitäisi muuttaa myös lukumäärä neutraaliksi. Tästä heillä on omat ohjelmat ollut jo pitkään. Joten samana päivänä, jos tämä laki pannaan käytäntöön, niin vaatimukset tulevat olemaan aivan samanlaisia kuin tähänkin saakka, että laki syrjii ja on epätasa-arvoinen ja on ihmisoikeuksia polkeva. Se kuitenkin ihmetyttää kovasti, että kansanedustajat täällä taipuivat tämmöisen yleisen painostuksen alla ja hyvin moni käänsi kantansa tämän niin kutsutun tasa-arvoisen avioliittolain kannalle. Toki täytyy ymmärtää se, että jos pääministeriä myöten, eduskuntaryhmien puheenjohtajan myöten painostetaan kansanedustajaa muuttamaan lakia ja heille väitetään, että laki on tällä hetkellä epätasa-arvoinen, niin kuinka he siinä paineessa pystyvät puolustautua. Me tullaan näkemään, miten tämä asia etenee. Tämähän menee täältä sitten suureen valiokuntaan. Suuressa valiokunnassa tehdään omat päätökset ja äänestykset ja palautetaan tänne eduskuntaan tämä uudelleen. Mutta jos tämä laki tulee käytäntöön, niin ensimmäinen asia, mitä kannattaa seurata. Tuleeko se vaikuttamaan esimerkiksi lasten adoptioon ulkomailta? Me tiedämme silloin, kun tämä laki tuli Ruotsissa voimaan ja monessa muussa maassa, niin on valtioita, jotka ovat sen jälkeen tehneet päätökset, että he eivät anna lapsia adoptoitavaksi niihin maihin, joissa tämmöinen laki on säädetty. Eikö tämä silloin ole pois niiltä aikuisilta heterovanhemmilta, jotka ovat jo vuosia jonottaneet lapsia saadakseen heidät adoptoitua? Lisäksi tätä lakialoitetta on toitotettu ei keneltäkään pois siinäkin merkityksessä, että on luvattu, että kirkko saa edelleen säilyttää vihkimisoikeutensa. On varmasti kirkkokuntia, jotka tulevat miettimään tarkkaa sitä, että kannattaako tällaista vihkimisoikeutta enää pitää heidän toimestaan pystyssä, koska se ei ole enää Raamatun linjan mukainen. Toiseksi, kun me tiedämme, että meni vain puoli vuotta Ruotsissa tällaisen vastaavan lain tulemisen jälkeen, kun siellä alettiin vihkimään samaa sukupuolta olevia henkilöitä kirkossa. Paine tulee kirkolle varmasti olemaan kova, koska vaatimus siitä, että he syrjivät ihmisiä, tulee päätymään otsikoihin ennemmin tai myöhemmin. Siinä mielessä huolestuttaa tällainen laki ennen kaikkea lasten oikeuksien kannalta, koska mielestäni tilannehan on niin, että vaikka tämä laki nyt muuttuisi, niin ei kaksi äitiä voi lapselle olla isä, eikä kaksi isää voi olla lapselle äiti. Eli peruslähtökysymys on lasten oikeuksista. Lapsilla tulee jatkossakin olla kaikissa tilanteissa mahdollisuus päästä vastaavanlaiseen perheeseen. Ja yleensä se vastaavanlainen perhe ainakin lähtötilanteelta on se, että siinä on isä ja äiti mukana. Jäädään seuraamaan, miten eduskunnassa prosessi etenee, mutta näillä toivotuksilla terveiset Arkadianmäeltä. Kiitos.